Se on se juttu. Mikä juttu? Miksi sä teet? Sano. Lick my lollipop. Miksi mä oikeesti tiiä? Se on oikeesti jäätelö. Huijari. Joo. Nyt sulla on toi ilme. Mikä ilme? Mä oon kuvannut toi joskus. Mikä ilme? Tommonen ilme. Mikä ilme? No mistä minä tiedän? Mitä mä teen sitten? Kato tolle. Hei, toi on nyt aina törkeä kyllä. Mun muhmulet.